kädenjälkeä Kulosan näkyy täällä pitkin poikin kenttää muun muassa Arton pelipaidan rinnassa. Kerrohan taustaa tästä logosta ja muusta. No tota, se taisi lähteä sillä tavalla, että Kankku Kankaanpää alun perin pyysi multa jonkun Reino-aiheisen jutun. Muistatko mitä se oli? Se oli varmaan joku levy. Ainon ja Reinon rakkaustarina levy. Ja sitä kautta sitten hän otti muun yhteyttä myös ja pyysi Reino Divarilokkaan. Ja sitten tuli ajankohtaiseksi nämä höntsyt ja hän kävi mun luona ja näki semmoisen näsinneula-aiheisen kuvan ja siitä lähti idea, että pistetään Pyynikin näksä siihen. Ja siinä on Mustajärven Paulin papsikypärä. Mä kävin Paulin luona kuvaan sen, ottaan kuvan siitä ja se on ihan yksi yhteen, pitäisi olla Paulin papsi. Otetaan kaupungin suurin henkari, tuo Impolan Pate. Ja muistutan siitä, että... Mikä on seuraava? Mitä onko nyt työn alla jotakin? Mä luulen, että mulla askut on vähän liian isoja, se ei ole kuulunut mitään. Ja tää on aika makee logo. Teitte sä sen levykannen, tää on Reino Kasterin kannen. Joo. Joo. Kyllähän multa ilmeisesti olen jonkinlainen luottamies hänelle. Hyvä näin. Joo. Ja sitten se, että mä saan näkyvyyttä noille kuville, niin aika paljon. Sinulla on paljon muutakin elämää kuin pelkästään logojen vääntämistä. Musiikin saralla on tullut sahkottua maailmaa aika paljon tässä sillä rintamalla. Kilometrejä mittarissa ja keikkoja on ollut. Juu, lopetin tuossa, olisiko ollut 8-9 vuotta sitten soittohommat. Ja jääkö ne soitot edes omaksi iloksi? No, on niin paljon kaikkea muuta tekemistä, että se sohvalla pimputtelu, se olisi kivaa, mutta moni muukin asia on kivaa. Jos sä teet paljon asioita, niin sä et tee kunnolla mitään. Ja jos mä lähden johonkin jamibändiin, niin se keikat on yöllä, seuraava päivä nukutaan, niin mä voin tehdä muita asioita. Ja viettää aikaa poikani kanssa ja tämmöstä. Että... Jos vedät ne keikat nippuun, mitä takana on, niin mitä niistä jäi, niin kuin, mitä opit? Ne kuuluisat Stubbin pointsit. Onko lapsia katsomassa ohjelmaa? Voinko kertoa? Tämä on perheohjelma. No, totta kai hienoja kokemuksia, että päivääkään pois vaihtaa, vaikka raskastahan se on. Ei se ole sitä glamouria, mitä moni maallikko kuvittelee siitä, että siellä mennään niin kuin limusiineilla paikasta toiseen on bileitä. Totta kai niitä joskus on, mutta enimmäkseen se on sitä paskat housussa pyörimistä. Oli sen bändin suosio sitten mikä tahansa. Että... Eikä se varmasti muutu siitä miksikään. Se on musiikin maailma on sellainen. Niin on, mutta kyllä siis Japanissa ekan kerran, kun soitettiin kymmenille tuhansille ihmisille, niin kyllä se unohtumaton kokemus on. Niin, siitä saa lavallakin energiaa. Mutta kyllä se pienessä klubissakin sen energian saa, jos fiilis on oikein. Jos vedät viivaa kymmenien tuhansia kansainvälisiltä konserttilavoilta koulukadulle nyt, niin mitä tämä näyttää sinun silmässä? Siis aivan mahtava meininki. Perhejuhlan tuntuu. Kyllä. Kaikki on hyvällä mielellä ja kukaan ei örvellä vielä. Kiitoksia ja hyvää jatkoa. Kiitos.